Mitäpä jos neuvolassa voisi käydä milloin ja missä tahansa, digitaalisesti? Diak ja ODL ovat käynnistäneet Digillä terveysvalmennusta -hankkeen, jossa koulutuksien avulla Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointialueen neuvoloille luodaan uusia digitaalisia työkaluja. Hankkeen Minä pystyn -koulutukset ovat suunnattu terveydenhoitajille ja raskausdiabeteksen riskiryhmään kuuluville tai diagnoosin saaneille. Raskauspakkaus.fi-sivusto on digitaalinen ympäristö, josta raskaana olevat löytävät turvallista tietoa raskausdiabeteksestä ja missä terveydenhoitajat voivat kehittää ohjausosaamistaan. Hankkeen aikana yhteisöllisesti syntyvät sisällöt ja digineuvola-oppaat ovat avoinna myös sote-alan opiskelijoille, opettajille ja jo työssä oleville. Tietoa tarvitsevat voivat kohdata toisensa aivan uudella tavalla, digiterkkarilla. Hankkeen edistymistä voit seurata osoitteessa raskauspakkaus.fi.